Blackfiren sikajahtimaat ja löytyvät tuolta metiköstä ja majoitus on täällä. No niin, tervetuloa vilkaisemaan meidän majoitustiloja tänne Tigerstadin jahtialueelle. Nätti pieni sievä tupakeittiö ja alakerrassa on yksi makuuhuone 2 punkalla. Tarvittaessa saadaan lisäpatja sinnekin lattialle. Mahtuu hyvin ja sitten on pesutilat. Kaikki tarpeellinen löytyy. Yläkerrassa löytyy vielä parvi. Yllätkö kurkottaa tuosta vai käykö pöörähtää? Joo, käydään. Kurkkimassa. Siellä on pari punkkaa ja tarvittaessa saadaan vielä lisäpatja sinnekin väliin. Kamiina talveksi, tupa lämpimäksi ja ilmalämpöpumppu löytyy. Saadaan kesällä vastaavasti tupa viileäksi. Ja keittiö löytyy kaikilla herkuilla. Kyllä. Purkkaa parvelle. Täältä löytyy hyvät majoitustilat. Siellä on parille tilat ja Kyllä, tänne mahtuu tavarat ja pyssyt ja kaikki. reput. Kyllä. Lisävuodenmainen ei tarvittaisi vielä. Niin on. Helposti väliin.